Hyvä yleisö, pari minuuttia Veikkausliigakauden alkuun täällä Seinäjoella. Avauspotkun suorittaa tässä historiallisessa jalkapalloottelussa Seinäjoen kaupunginhallituksen puheenjohtaja Kimmo Heinonen, ole hyvä. Lyhkäisillä pelattiin viimeinen termonakaan. Raikkonen aplodien sattelemana, joka Heinonen pistää pallon peliin ja tästä lähtee liigakausi käyntiin täällä Seinäjoella. Toivotetaan Kuopion palloseura äärimmäisen lämpimästi tervetulleeksi tänne Seinäjoen Jouppiskan noidakattilaan. Toivotaan erinomaisen hienoa kamppailua ja sellaista onnea kaikille kentällä oleville. Thank you.